Naisten salibändin liigaottelu Rankko ja Jankko ja KV välillä päättynyt kotijoukkueen tiukkaan 6-5 voittoon. Kommentteja pelin jälkeen antamassa vierailijoiden puolelta Henrikka Keinänen ja Ankoilta Hanna Niemelä. Aloitetaan vierailijoista ja siitä Henrikasta. Hennu, kerropas sinä omat mietteet tästä tämän päivän pelistä. Se startti nyt ei ollut teille se aivan ihanteellisin. Joo, eka erä suoraan sanottuna oli tosi huono meiltä, että tiedettiin, että risteli vettää ja oli soittu, että se ei päässyt vetämään, mutta silti päästettiin vetämään ja vetäisi kaksi kertaa varmaan kaksi maalia. Ja sitten muutenkin me annettiin niin kuin omista virheistä tai kaverit vastaiskuja, niin siitä kyllä rokotti, että ei tullut montaa vetoa tulla sinne maalivahdelle, että meni ja sitten aina sisään. Ja no sitten toisessa erässä vähän tsempattiin, päästi jo, tuli paikkoja hyvin, mutta ei niistä ehkä tehty ihan tarpeeksi. Ja kolmas erä oli kyllä meillä tosi hyvä, mutta matka oli vielä niin paljon, että se ei ihan riittänyt. Niin, niin kuin sanoitkin, niin toinen erä oli tältä huomattavasti parempi, varsinkin erä alku. Ensimmäiset 3 minuuttia, niin pallo ei tainnut kovin monesti käydä edes teidän kenttäpuoliskolla, ja samoin toisen erän loppu oli teiltä erittäin vahva. Minkälaisia asioita siellä painotettiin tuolla kopissa erätauhoilla, että sieltä vielä noustaan? Eikä sitä painottu, että se on päänsäinen asia, että nyt pitää muuttaa asenne, että me osataan kyllä, ja se kanssa se suuri syy oli, koska kyllä me osattiin kääntää se ajatus positiiviseksi, eikä masenneltu vaihtopenkille, niin siitä siellä yksinkertaisesti. No sitten, Ankkojen Hanna Niemelä, summappa sinä sitten puolestasi tätä tämän päivän mittelyä. Joo, tosi tiukka oli kyllä ja oltiin hyvin valmistautu tähän peliin ja se näkyy siinä meidän ekassa erässä kyllä ja käytettiin hyvin maalipäivät hyödyksiin ja tiukkaa pelattiin joukkueena ainakin. No oliko se enemmän sitä, että KV paransi peliä vai alkoiko se Ankoilla käy täriseen vai mikä siinä oli, että se pelin luonne muuttui aika täysin sitten siinä? Oliko se vaan, että KV heräsi vähän myöhässä vai tapahtuiko teidän pelissä jotakin? Miten sinä näet sen? No muutamia lukauksia ainakin tuli siinä heti kolmannella erään alkuun, että ne näkyy heti maaleissa ja sitten tuolla kyllä vähän kaksi tiukkaa erää alla, niin kyllä se jossain näkyy, mutta hyvin me silti pysyttiin pelissä mukaan. Selvä homma. Ei mulla pelaajille tämän kummempaa. Päästetään pelaajat tuonne loppujumpalle ja jatketaan valmentajien kanssa. Kiitoksia. Kiitos. Sitten joukkueiden päävalmentajien kommentteihin. KV:n puolelta Tiina Rönning ja Ankolta Arttu Arfman. Aloitetaan siitä KV:n pääkäskijän kommenteista, eli minkälainen ottelu se oli valmentaja silmi. No, olihan se juuri niin kaksijakoinen, niin kuin varmaan tulospalvelusta voimme sitten myöhemmin katsoa, että meidän pelivalmius ei ollut sillä tasolla, millä tämän tason vastustajaa vastaan pitää olla. Että pitäytyy sitten kapteeniston kanssa analysoida, että mitä se olisi lisää vaatinut, että mun mielestä aika hyvin kuitenkin tehtiin hommia ja palaverit ja alkulämmittelyt ja hommat. Ideaali valmistautuminen oli niin kuin teoriassa, mutta käytännössä meidän kamppailuvalmius, pelivalmius ei ollut riittävällä tasolla ja kaveri pääsi siinä sitten sillä lailla ilman suurempia tuskia niin aika pahasti karkuun. No siinä tosiaan tuo synkä alun jälkeen, niin varmaan kuitenkin varsin tyytyväinen voi olla tuohon taisteluilmeeseen, mitä KV:n pelaajat esitti sitten tuo synkän alun jälkeen. No joo, se oli tästä pelistä se positiivinen asia sitten kuitenkin, että pienellä onnenripauksella olisi päästy kyllä, niin kuin laukausmäärä olisi riittänyt tuossa lopussa, niin toisessa erässä varsinkin, niin sitten pikkusen tarkkuutta. Täytyy sanoa, että maalivahtipelissä vastustaja tänään voitti. Ihmettelin suuresti, että pyttykerho ei vastustajan kassaria millään tavalla huomioinut, koska kyllähän hän oli niin kuin tämän pelin hahmo. Joo, ehdottomasti samaa mieltä. Siinä ei kolmannen erään tilastoista en tiedäkään, mutta toisessa erässä ainakin niin ei tainnut Aaltosen saralla olla kuin ilmeisesti pari torjuntaa ja ei niitä hyvin monta tainnut olla kolmannessakaan. Joo, ei meidän maalivahtien torjuntarosentit ehkä yhteensä ylti teidän maalivahtien torjuntarosenttiin. Että nämä on tärkeitä asioita, tämmöisetkin pelin sisällä täytyy voittaa. Eihän se tietysti tähän henkilöidy, vaan koko siihen joukkueen tekemiseen.
että on tyytyväinen taistelu ilmeisesti, on erittäin tyytyväinen kolmanteen erään. Mutta karu totuus näissä karkeloissa on se, että 30 minuuttia pelaamista ei riitä, 60 minuuttia pitää pystyä niin kuin takoamaan sillä omalla tasolla. Myö ei kyllä oltu millään tavalla siinä ensimmäisessä erässä niin kuin hyvä kuin samassa hallissa oltiin. No sitten, Ankojen Arttu Arfman. Sitä tässä ollaan kuultu jo monesta suusta, monenlaista kommenttia tämän päivän pelistä, mutta kerropa sinä vielä jotain, mitä ei ole kuultu. No, ehkä pakko on samoja asioita tietyllä tavalla kertoa, mutta että mitä niin kuin meidän pelaamisesta, jos ajatellaan, että mihin on tyytyväinen, niin se, että oltiin tänään kohtuu tehokkaita, että jos miettii viime vuonna pelattiin silloin ennen joulua Eräviikinkeä Tepsiä vastaan, niin Tepsiä vastaan kohtuu tehokkaita oltiin, mutta sitten Erviä vastaan, niin hallittiin ihan suvereenisti melkein koko peli, että kun sanoi 50 minuuttia hallittiin sitä ja silti ei saatu kuin se 2 maalia sinne. Että siinä pelissä taas oli vastustajan veskari ehkä niin kuin se kuningas siellä, tai kuningatar kentällä. Mutta sillain aika loppujen vaikeat lähtökohdat oli tähän peliin, että meillä oli paljon sairaana porukkaa ja tuossa vuoden alusta ja tosi rikkonaiset valmistavat treenit oli niin kuin 2 viikon aikana. Ajattelin alun perin, että 2 viikkoa valmistaudutaan hyvin, että kun on pitkä tauko peleistä, niin siinä mielessä aika vaikeat lähtökohdat, mutta jengi hyvin vastasi huutoon, että mä kopissa puhuttiin siitä, että tänään täytyy olla alusta asti niin kuin hereillä, että silloin viime vuoden puolella ei oltu Erviä Tepsiä vastaan ja oltiin ihan vielä molemmissa peleissä eikä edelläkeen parilla 3 maalilla, mutta nyt oltiin alussa hereillä ja sitten loppua kohti ehkä näkyy se, että ei ole pelejä alla, KV:lla oli kuitenkin peli alla, että se pelituntuma varmaan parempi kuin meillä, mutta tyytyväinen on kuitenkin sillä, että oltiin kohtuu tehokkaita ja sitten puolustettiin tarpeeksi hyvin, että raamattiin tästä voittoa. No, maalivahti Krista Määtän lisäksi, niin ketä näet, että oli siellä onnistuja. Siellä ainakin nuori Sara Pilto taisi tehdä ensimmäisen liigamaalinsa. Oliko näin, että pelasi peräti ensimmäistä peliä? Vai tai 3. peliä. Tuolla vierasreissulla oli syksyllä mukana. Mutta Saara käytti sen ainoa maalipaikkansa ja tehokkaasti, että siitä tietenkin iso plussa hänelle. Ja kolmoskenttä nyt pelasi vähän vähemmän, että kun oli tarkoitus, että meillekin tai tiettiin ja katsottiin vähän KV:n pelotustakin, että siellä 2 kentällä mennään, että meidän kolmoskenttä ei vielä ihan pysty vastaamaan siihen mitä esimerkiksi kaveri 2 ensimmäistä kenttää pystyy pelaamaan, niin jäi vähän vähemmälle peliajalle, mutta pelaajista ehkä muuten Krista pelasi hyvän pelin maalissa ja sitten Sanna oli tietenkin tehokas ekassa erässä ja se aina auttaa joukkoa, että jos pystytään alussa menee johtoon. Ja sitten Niemelä Hanna, joka tässä oli, niin teki kyllä hyvin töitä ja oli hyvin, teki hyviä ratkaisuja pallon kanssa, että hänet on myös hyvä peli. Mutta ennen kaikkea taas niin kuin koko joukkueen tärkeä rooli oli kaikilla tässä pois. Mitenkäs KV:n puolelta, niin pystyykö sieltä valmentaja nostaa? Oliko siellä onnistujia? Vai oliko nämä esimerkiksi Hietanen ja Kaupin Veera? Ja toki siellä muitakin onnistumisia tuli, mutta oliko näin, että siellä tuli myös niitä ei-onnistumisia samassa suhteessa? Vai pystytkö nostaa sieltä semmoisia positiivisia onnistujia teidän joukkueesta? No kyllä mä näen, että siellä ihan positiivisia onnistujakin oli, että mikään ketju nyt ei sillä lailla erityisesti erottunut ja me pelutettiin sitten vähän laajemmalla tuossa loppua kohti, kun joutui aktivoimaan peliä, niin ihan kahden ketjun tempulla sitä ei voi tehdä. Mutta tietysti Hietanen Kauppi kantaa isoa tulosvastuuta ja vastaa siihen huutoon ja Hennu painaa piste per pelitahtiin, mikä on näissä karkeloissa ihan kunnioitettava suoritus. Ja sitten ne esityöt teki tietysti monet muut, että Homi ja Wallenius ja Salmela ja kumppanit siellä sitten
käy raastamassa ne pallot ja toimittaa niitä sinne sektorille. Että mun mielestä niin kuin joukkueena niin se hyvä, mitä tehtiin, niin tehtiin kyllä porukalla. En mä osaa sillä sanoa, että tämä nyt hirveä floppi olisi ollut, mutta silloin kun pisteitä ei saada mukaan ja tulee semmoisia ihan selkeitä asioita, jotka voidaan osoittaa, että estää voittamista, kuten esimerkiksi se, että päästään kaveriin tosi pitkälle karkuun, niin kyllä johtoasemassa pelaaminen on aina helpompaa ja me on aika paljon enemmän johtoasemassa pelattu kuin takajoasemassa niin kuin tässä sarjassa. Mä nyt sitten toivon, että tästä saadaan se oppi mukaan, että jos tästä nyt se muistijälki kaikille jää, niin mä luulen, että se asenne niin kuin seuraavan kerran, kun kiekkola lähtee jää, niin on ihan toisen näköinen. Ja sitten se, että meillä on tuossa karvauksessa pressin nostamisessa ollut vähän pulmaa, kun siitä voi aina olla hetki, kun on viimeksi jouduttu nostamaan, niin kyllä me tänään on siihen tosi tyytyväinen. Että ei ollut pelisuunnitelmassa sitä, että kahlataan tuolta päätylaudasta asti, mutta tulipahan sekin nyt tehtyä. Ei tarvitse tepsipelissä enää mennä sitä reinaa. No mitenkäs KV:lla tästä kausi jatkuu? Joko teillä viikon päästä jatkuu vai onko teillä pidempi tauko? No ei meillä jatku, kun me hävittiin se kapin väliä tuossa. Aivan se on viikonloppu. Sitten, niin tuota, siinä mielessä meillä on siinä vapaa viikonloppu. Että meillä on vieras viikot tuossa. Me palataan kotona seuraavan kerran vasta maaliskuussa. Että istutaan paljon bussissa ja tehdään paljon porukalla töitä ja raavitaan kaikki pisteet nyt sitten keväällä, mitä siellä jaossa on. Että meillä on tepsi seuraavan kerran kuulopussa. Että meillä on tässä kuitenkin tammikuussa jo kaksi kovaa peliä ollut alla. No entäs Ankoilla? Kausi jatkuu milloin ja missä? No pari viikon päästä jatketaan täällä. Pro tulee vieraaksi, että siinä on meillä haastetta. Haastetta kyllä kylliksi ja on kyllä hampaan kolossakin, että se kapin peli hävittiin 7-1 ja kyllä me halutaan siitä lähteä parantaa ja Pro on tällä kaudella kaadettu alkukaudesta kerran, niin kyllä mä uskon, että se on mahdollista nyttenkin, mutta siihen pitää saada nyt vaan ehempi 2 viikkoa tähän, että päästään treenaamaan ehemmin jengineen sitä kautta ollaan valmiita pelaamaan sitten. Okei. Hei, tämän kummempia kiitoksia haastatteluista ja hyvää turvallista kotimatkaa KV:lle tuonne Tampereen suuntaan. Kiitos.